tsemppi Uuro. Siinä ei ole odota, tai odota seis tarkoittaa, että siellä ei ole opastimia sitten tämän jälkeen. Joo. Eli aja 3.5. Ei opasteita, tai valopasteita tai ei jälkeen. Ole opasteita.
Silloin Kaidokosken ratapihan lähellä oli joku tasurityö. Joo. Miron kanssa kuvattiinkin joskus. Siinä on joku tasuri suljettu vaan käytännössä. Se on toi silta, siinä on vaan toi siltatyömaa. Okei, okay, joo. Niin, niin. Niin tää on vielä siinä, joo. No totta, joo. Autot joutuu ottamaan, mut me ei. Niilläkin on 30 rajoitus. Tää on ihan jees kuvauspaikka, kun me ollaan joskus ollut tuolla edesnäkymällä kalliokielle käynyt kuvaamassa. Joo, siinä oli toi kuva. Joo, se on kokemuksen. Nyt on 30 kisko. Tässä on nätti tää silta. On kyllä. Nätti, jos se romahtaa. Sillä on
Kuvaamöjuna pysähdyttiin tässä. Okei. Kuvauspysähdys. Aika puskittunutta on tääkin alue. Tie poikki. Joo. Sitten
tota, näiden oli pakko niin kuin, korjata tätä sillä niin, tää on niin kuin, ihan tämmöiset minimaaliset, niin kuin, tai minimaalinen ylläpito, mikä täältä on tehty, niin että se on niin kuin, pidetty liikennöinti kunnossa. Sen takia tässä on tämä 30 rajoitus. Et se on tavallaan se syy. Tähän, ei, tähän on ollut pakko laittaa rahaa, vaikkei niin kuin, tavallaan haluttaisi. Tällä ei ole mitään niin kuin, elinkeinoelämälle. Niin kuin, tai elinkeinoelämän kannalta mitään merkitystä. Jaa. Se on vaan puolustusvoimien käytöstä. Ei tämä muuten, jos se PV-tä olisi. Niin... Joo, tämä oli suljettu jo niin 80-luvun. Loppu tästä radasta on oikeastaan suljettukin nykyään. Joo. Tämä on Porin päädys. Tämä rata tulee siis Porista. No, itse luontoon. Porin päädys on pieni pätkä, just, mikä on käytössä. Hyvin mutta lyhyt muuta. Pätkä, joo. Tässä on kyllä sellainen kohta, että sieltä tulee joku ja kova kylke. Joo, ja mä en ole tottunut, että tossa menee yhtäkkiä joku veturi. Jep. Itäkö ollut taas suri? Huono nappi ja papu. Kyllä tämä varmaan siis tämän ratakuorma-auton jaksaisi kyllä, mutta voisi olla vähän kyytiä, jos tässäkin vetäisi 50, niin voisi olla aika heivumista. No lähtöhän tuolla ajettiin 90, tai kyllä siinä ratakuorma-auton. Sillä kun oli aktiivista. Täyttä vauhtia. Vähän heiluu sinne tänne, mutta muuten ei varmaan ihan kyyti. Ja toi höyvyve tuli aikaan niin suurin osa Suomen rautateista oli varmaan pitänyt. Joo. Tätä hattukaan ei ihan näin kevyt ole kuin tämä. Vai oliko? No se akseli painoo vielä pienempi kuin tällä. Okei. Okay. Tän akseli painohan on 15 tonni, kun lättähatulla on vai joku 7 ja puoli. Okei, niin niin. Se on aika radikaali ero. Puolet vielä tästä. Ja siellä alkaa erkkamerkki kohtaankaan. Hälyttäjä, yksi neljästä PPL:stä, eikö näin ollut? Yksi kolmesta ja yksi, yksi vartioon. Yksi niinku joo. Yksi valojääni. Yksi neljästä vartioonasta. Nyt katsotaan, että laskeutuuko ne oikeasti. Ainakin rupesi liikkuun. Joo, joo. Ainakin silloin 6 vuotta sitten viimeksi ainakin toimi. Toimii. Joo. On katso, kiitos. Joku paikallinen, kun ajaa tosta, niin kyllä tosi huono tuuri on, jos jää junaa eteen. Joo. Ette usko, mitä tänään kävi. No niin, otetaan Mirolle tasurikuva. Sieltä tulee just auto. Kerro kuvaaja, mutta on just se sama. Kaksi kuvaajaa. Ai siinä toi sama tyyppi. Toinen on sama ja toinen on kuin random bird. Uskomatonta. Se kaveri on vittu meitä, se on kaikki järjet. Se on joka kulman takaa näkyy. Joo, kato nyt kohta, sulla on tuolla noin kulman takana. En yllättyä, siellä on jokulainen sama. Varmaan menee Lapin Nevalle se kaveri. Se on se sama kaveri, mitä mä tiedän sen kaverin. Niin, mä tiedän. Se on siis se joku Sydänsatakunnan toimittaja. Okei. Okay. Mut toi se ihan varmaan menee Lapin Nevalle tästä. Okei. Okay. Tai sinne suunnalle ainakin. Ja sit se menee sinne Pinaariin varmaan. Ja sit tietty Jämijärvi pitää. Uskomatonta analyysiä. Pitäisikö Lapin Nevan asema ottaa? Muistaaks sä nää jutut? Muistatteko te tuota nää arviot sitten? Mä en muista noita arvioita, mutta jos se menee oikein, niin, niin eli, pitää tarjota kalja sulle. Eli tuo Jämijärvi Sydänmaa on Lapin Neva ja mikä kolmas? Lapin Neva, Jämijärvi, Sydänmaa, toi, mikäs tästä tuli? No sit on pari mittaa suuri. Inhari, joo. Sinne se menee. Se on muuten hyvä tasuri. Se on Jämijärvi, Sydänmaa ja sit Taulun kylä. Joo. Niissä neljäs ainakin on menee oikeeseen. Mä rupesin miettimään, että pitäisikö siinä Lapin Neva asemaa ottaa. Mekin ollaan erittäin salaisia näköjään sitten. Ei näy mitään. Pitäis näkyy kyllä. Nyt on nätti suora tässä. Koska eihän toi paikanna muuten, jollei se saa sinua. Mut se näyttää niinku, et kaikki olis hyvin. Lapin Neva osaa paikallista. Tipalumatkailu tuolla on asuvideossa. Täysvoimakkuus ja datayhteys on hyvä.
mä tiedä, jos ne on vaan halunnut sen kalusto laittaa sillä lailla. Tai jos tulee sitten jotain jäämierusydämalla. Lapinevat vois pitää tsekkoa. Ai se näkyy nyt Tampereen ja Parkanin välillä. No joo. Niin joo, totta. Joo, se on just tää kun palakisko, niin se on kun on parhaa ja palakisko. Ainakaan kukaan se voisi luuppaa. Finaalinen kun pelaa siis lisää, niin täällä ollaan menty 3-3. Äänittää ja... Niin, tehdään biisi siihen. Biisi siihen pohjalle. Tuleeks nää kilsat porikalla? Tulee. Joo, mä kans katsoin. Joo, mä kans katsoin, että miten ne vähenee. Erikoistoimet Porin kautta, jotenkin tosi hassu. Mä en kattonut sitä itse. Katoin. Se on rakennettu vissiin sieltä näin sitten. Nyt tiedän. Joo, siis noin kilsatolppien numero pienenee. Joo. Niin tosiaan tässä ne pienenee Porin kautta. Joo, niin mä katson kans. Se on tosiaan sit sieltä päin rakennestopissiin. Ja... Onko Tasurilla jo kuvaaja? Ai, varmasti muuten on. Toki toi on tommonen aika pikku tie. Pinneval on varmasti seuraava. Se niin menee, mä sanoin, että se menee sinne. Ja jo. Jos ei missään muualla kuvaaja, niin kyllä taulun kylässä on varmasti joku. Ja Viervi sydänmaalla voi olla useampi. Niin, mutta se on kans... Ei kyllä paljon mitään eläimiä on näkynä. Ei ne vissiin hirveästi ylittele näin. Kyllä ne jonkin verran, mutta sitten taas että on varmaan yöaikaa ja sitten ollaan kans niin, ettei niitä vaan niin näyttää se joku niin paljon. Joo. Ja tuohon se ei oo kyllä voinut tulla. Joo sinne. Ei. Se oli oikein. Kyllä on näköjään merkit laittanut uusiksi ja on nimikyltit noista. Sekin maksaa jonkin verran. No. Kyllä ne sotilaskuljetukset aika kalliiksi tulee, kun tätä varmaan 100 000 euroa vuodessa menee vähintään. Niin, niin kuin 4 tai 5 junan. Ei juuri kyllä mitään järkeä, mutta ihan hauskaa, että sen takia tämä on niin kuin vielä liikennöitävissä. Jep. Radalla kulkeminen sakon uhalla kielletty. Joo. Me saadaan nyt sakon. Me saadaan nyt sakon. Tämä on tough life, bitch. Lainsuojattomat. Hetkinen. Tää on tasuri, joka johtaa paikasta 17. Paikkaan B, eli ei mistään. Onks se niinku kilometrin välein noita? Joo. Siis niinku tietää ja pystyy paikallista, jos liikenteenohjaus kysyy jotain, tai pitäis niinku tietää, että missä päin niinku ollaan, niin sit niinku sanotaan, että minkä kilometritolppien välissä. Niin on ihan tai jos tulee joku, tai jos tulee joku just niinku onnettomuus tai vastaava, että matkustajat peliin, että missä ollaan. Yeah. Sitten voi bongata. Ja norminopeuksillahan noin menee niinku jatkuvasti ohi. Joo. Mutta toisaalta ne on niin kovin, tai silleen, että niissä on se, että sieltä näkyy sitten ne kepsit ja kaikki, että siinä on muutkin. Että sitten tuskin ei tarvi yksin ruveta seuraamaan. Joo. Tämä tietokone näyttää koko ajan niitä vihreittua myös. Tämä mustaa rata ja noin vihreät merkit on tuolla, niin, jo meidän sijainti tällä hetkellä. Toi on simppeli. Kaikki on tehty nykyään, se on paljon vai hankalampaa ollut vielä joskus 80-luvulla. Niin. Veturin kuljettajan työkin on niin paljon helppoa, että ei tarvitse muuta seurata kuin tota ja tietokonetta. Vähän kommunikoida. Esimerkiksi tuo päärata alkoi ajella Helsingistä tuonne Keravalle asti, niin se on pimeään aikaan höyryveturi. Siellä tulee ehkä joku liikennepaikka. Paikantamismerkit voi olla siellä 3 raiteen päässä sivussa, eikä valo kyllä. Eli se menee niinku tutkiin, niin se oikein tarkoittaa. Toi ei paikka, kun verkinen tulisi oikein. Okei. Täytyis nähdä vähän, että ollaanko Malmilla vai Itkurilassa. Tossa on ollut varmaan joku seisake tai joku tossa. Aika jännää, että ne olisit laittanut ne sillä lailla niin. Eikö joo, me tullaan johonkin liikennepaikalle. Niin, oikein voisi raiteitten väliin, jos laittaa, niin joutuu vähän leventää rataa taas. Niin, totta. Ja ei kun Lapin, ne vaan nyt tässä. Joo, se on kuva. Joo. Hei, pystytäänkö nyt tekemään kuvaus pysäytys tuohon asemalle? Jes. Asema on tossa, missä oli kuvaajaamisia aika lailla. Onks tää kaveri?
Ei ollut sama kaveri, toi on joku random nyt. Hyvä pysähdys. Joo. Otetaan kuvauspysähdys tässä asemaa. Ei tää kaveri tuolla. Joo, ei taida olla. Ei oo sama, ei oo sama. Olisiko toi se, mikä oli sen iso radan varressa? Ollaan. En mä tiedä. Jossa se paku. Mun mielestä oli tonnekainen. Eiku joo, se taitaa se paku. Se voi olla, että se on pakumies. Joo. Joo. Hyvä, kun se ihmettelee jostakin, kun ollaan pysähdytään tähän. Joo, yllätyksiä matkassa. Sama kaveri se ajoi, joo, mikä oli siellä. Joo, joo. Niin se asema itse asiassa vähän vielä tossa edempänä. Tää on yllättävän pitkä tää niinku ratapiha tai tää. Siinä on vielä vanhaa romua, kun oli toinen raide. Yli revitty. Joo, joo. Jollain bussi siellä pihassa. Kattelin kans samaa. No niin, siinä on asema. Mennäänkö murtautuu? Lapin Neva. Ai että, kattokaa miten nätti asemarakennus. Siinä on hieno katto. Se on niin kun jossain käytössä, kun siellä on ilmalämpö. Juu, pientä tämmöstä rappioromantiikkaa. Sepelit pistän uusiksi täällä rataosa. Niin kuka se oli se, millä se tyyppi tää kädessä tunti? Arto Papunen. Ah, okei. Okay. Osa laittaa varmaan Warpinkin kuviin. Papunen, juu. En ole koskaan kuullut semmoista. Ihan tuttu nimi, se on tuossa rautatien harrastus. Joo. Joihin en kyllä enää kuullut. Juu. Tai dieseliä, niin ja nykyisen hinnoin. Niin.
siitä jo melkein jo 2 000. Niin, ei nyt ihan sentään. No niin, mutta sitä luokkaa. Tämä on muuten todellinen korpirata nyt, kun ei ole edes tasureita. Just pari tasuria. No onhan tuossa nyt justiinsa, kun nuo aurausmerkit ja kaikki. Mutta tarkoitan, että ihan kauheasti ei ole. No kyllä tuolla niitä tulee sit riittää, kun mennään tuonne vähän eteenpäin. No joo. Ei ole kyllä varmaan missään käytössä nää tasurit. Siinä on just tämmösiä, joku on jotain mettäteitä, että jos joku on käynyt yli harventaa mettää tai sitten on joku peltoa, niin tämmöinen näyttää. Siellä joku vetää savumeria. Joo. Kyllä on hyvää tuoksua. Joo. Tämä on todellinen ruskaretki. No, just paras aika. Niin, paras ruska nyt, joo. Jos haluaa sillä niin mennä rauhassa, niin tämä on kyllä ehkä paras mahdollinen vaihtoehto. Joo. Jos täällä ei kerta niin kulje kukaan seuraavaan puoleen vuoteen, niin... Just näin, jep. Lokakuussa tai milloin se sesonki on? Niin jotenkin. Lokamarraskuussa. Marraskuun alussa tyyli joo. Ja keväällä sit joskus toukokuun puolivälillä. Tässäkin meinas olla se tilanne, ettei tänne välttis olisi päässyt, mutta siinä ei ollut, että he käy tekemässä tarvittavat. Tarvittavat tuota. Tuntuu, että ne vehkeet, mitkä tonne voi mennä, niin ei mitään tasurista just tarvitsisi ollenkaan. No joo, no ei välttämättä kyllä. Joku tuli tekemään ennen tätä, että niinku tätä siis tänne, valeilla. Tänne ajoi semmoinen radantarkastusvaunu Meeri. Ja sitten niiden raportin mukaan täällä ei saa liikennöidä ennen kuin on tehty jotkut tarvittavat ratatyötoimenpiteet. Niin. Mut sit sieltä tuli, oli ilmeisesti ilmoitettu hakan päälle, että et joo, ne käy tekemässä ne tässä viikon sisään ennen meidän junaa ne toimenpiteet. Niin, sai ne niinku puskettua sitten. Juu, ne puski sen siihen väliin sitten. Ja oli varmaan jotain pientä, kun se on semmoinen tekninen laite, että havaitsee hirveän tarkastus. Joku on käynyt vähän niin, potkiin sitä okay, kiskoa vaan suorempaa. Eli jos vaikka esimerkiksi joku tosta on kaatunut yksi koivu tähän näin. No tyyli on jo semmonenkin pieni. Niin. Tai yleensä se liittyy varmaan johonkin tällaiseen, että kiskot ei ole tarpeeksi hyvin vaikka kiinni pölkyissä. Tai, tai sitten, tai että pölkyt on liikkunut tai vähän. Tai kiskot ei ole toisissaan riittää hyvin kiinni, kun on palakisko. Tai jotain tämmöistä. Joo, joo. On tarkat mittarit, että ne huomaa heti kaikki poikkeamat. Tietysti nykyään kun ollaan niin tarkkoja, niin kaikki täytyy käydä katsoa vielä erikseen. Niin. Toisaalta ei ne mistä ihan pikkujutusta ilmoita liikennöintikieltoakaan. Toisaalta ehkä se on joku pieni, vähän isompi homma ollut sitten. Mä luulen kans, että tää on niin hazardi, kun tää liikennöidään niin vähän sen, että jos ne ei tavallaan olisi tarkkoja, niin se olisi vaan ajan kysymys, milloin joku ajaa jorpakilla täällä. Niin. Toki mulla on näyttö ollut kans pois, että se menee. Ei oo, se on päällä. Eikö mä laitan, kun mä äsken painoin sitä, niin laitoin. Joo.
katsoin tosiaan paljon nakkuu, mutta kyllä se näyttö on ollut mun pois. Nyt se ei ole. Hyvä huomio tässä. Akku haluat säästää. Ei, siis mä äsken painoin sitä näyttöä, koska mä haluan nähdä paljon sillä akkua jäljellä. Ja sitä näyttöä ei saa pois, vaan se menee automaattisesti tietyn ajan kuluttua pois päältä. Mutta tosiaan täytyy varmaan pistää joku piuha, sitten täytyy katsoa miten saa sen järjestää. Mitäs jossain vaiheessa me ylitetään se valtia 2-3, joka menee Varkanuskankaan päin siellä Porin. Yritetään aika kohtakin, nyt varutaan vasemmalle. Joo. Sitten tulee se toinen huomillinen tasoristo, jos sen jälkeen. Miten semmonen niinku vastakkain harrastus, että en kuvaa bongareita. Aina. Jep. Ne kuvaa meitä ja me kuvataan niitä. Niin. Jep. Antiharrastus. Jep. Onks jollain sattumaa tilaa varavirta lähdet varastosta? Ei oo kyllä sattumaa. Just on mukana. Jep. Kyllä mulla on semmonen on 10 000 mahin, mutta en mä sitä paljon käyttänyt. Joo, mullakin pitäis jossain olla kai, mutta pitäis kyllä käyttää, se olisi ihan kätevä. Joo. Mä ostin sen joskus, kun oli Intissä. Ne on ihan näppäriä. Tulee Finnairin Erkka-merkki. Eli eristysjakso. Siis tuon merkin kun ohittaa, niin siellä on tasoristo, joka alkaa sit hälyttämään. Ja tossa on se, kun menee se valtatie tosta, mistä puhui äsken. Okei. Sä menet yhteen siihen läppäriin. Niin mä lataan sitä tästä. Helvetin kätevää. Tää on nyt niinku mun varavirta lähde. Huomennahan ei oo tätä ongelmaa, kun meillä on sähköt. Onks sun läppäris rakkuu? Jos on riittävästi, niin pitäis olla, niin sitten ihan paljon. Onkohan tää muuten Miro se, missä me kuvattiin? Ei tääkään varmaan siinä. Ei ollut tää, se on vielä tuolla. Okei, ne on vaan sit niin todella samannäköisiä näistä. Juu. Se on niinku sit se. Mä muistan sen, missä se oli. Tai siis silleen, että me tullaan siihen. Joo. Siellä toimii sähköt. Niin. Siinä on kaksi muuttuja. No eiköhän se VTV nyt ole kuitenkin messassa. Wow. Eikö se sanonut, että sähköt toimii? On, ei sanonut moneen kertaan. No niin, se olisi vaan luottaakseni vai ei. Moneen kertaan suorasti ja vielä epäsuorasti siten, kun siellä on jääkaappi. No niin, jos siellä on jääkaapit ja muut, niin ei se. Juu, pakko siellä olla sähköt.
hirveästi enää punaista tai muita värejä. Niin, jep. Tää vaahteraa tai... No tossa oli yksi, mutta se oli tuolla toisella puolella, että sekin oli joo. Yksi. Jep. Tässä mä oon kans kuvannut yhden sotilasjuna. Tänne pääsee ihan henkilöautolla, vaikka toi onkin ihan mettäniä vaan. Joo. Menee suht kahdella se valvontia tossa oikealla puolella meistä. Haavaleidit ei näytä vielä edes yhtään kelastu nää. Tai ruskan väriin. Eiks niistäkin se keltais? Mitä niistä tulee? No en mä tiedä. Kai niistä tulee kans keltaisia normaalisti nopeudessa. Sen verran aikaisessa vaiheessa tää ruska, et ei oo niinku, et aika paljon vielä vihreä. Joku tommonenkin puu, niin ihan vihreä. Juu, ja punaisuus tulee varmaan siinä loppuvaiheessa vastaan. Mut kaks kerras on niinku ihan sikan puita, jotka on nimenomaan punaisia. Okei. Okay. Siellä on niinku kaikki oikeastaan punaista, siellä ei mitään keltaista löydykään näin. Siellä ei okay. Koivu, joo. Ei just. Muutu kuin vähän. Mm. Tää onkin vasta tämmöstä alkoruskaa. Jep. Yleisesti niin. 1262 oli eka. Ei, siis kyllä
eikö minä vuonna nyt tän niin junaliikenne aukee, et VR:llä ei enää monopoli Suomessa? Tavaraliikenteen osalta on ollut varmaan 10 vuotta. Joo, mutta henkilöliikenteen osalta ei ole vielä tiedä tarkkaan tietoa. Hetken, oliko se tää? Täsme muuten, se oli tämä joo. Täsme oltiin siihen kuvauspysähtyksellä. Mutta se monopolihan ei koske näitä, missä ei liikennöidä henkilöliikenne. Niin, joo. Tosi. No miettisin, että eikö sen pitänyt olla tässä lähivuosina, että niinku henkilöliikenteelle aukeaa. Joo, tuskin siihen ihan kauhean pitkään menee, että se on vaan iso ongelma niillä kilpailijoillakin se, että niitä on vaikea saada kalustoa mistään, kun ei VR oikein myy omaa kalustoa niille. Niin. Ja sitten Keski-Euroopasta ei oikein onnistu hankkiin. Että katsotko, kun tulee joku iso investoija tuolta jostain. Ja niin, ne on. Saa nähdä jo, että tavaraliikenteessä on aika laajasti jo kilpailu VR:llä. Juu. Mikä on aika hyvä. No niin, siinä on silta. Sitä varten, että kun kuitenkin täällä kävelee joku vai? Tai jos sitä tarvii korjata jotenkin. Niin ja kai siinä on ajateltu sitäkin. Tuossa noin kuulaurat sitten, että jos tarvii pysähdellä. Ja no siinä on sitäkin ajateltu, että jos tota, että jos joku vaikka resinankaan on liikkunut tässä niin aikoinaan, niin tämmöinen. Oliko tää 9 vai 8? 8-7. Mulla on 7 ja tää tekee sen, että silloin kun tossa on akku kiinni ja laittaa sen lataukseen ja samalla kuvaa korkealla video, se kuumenee niin paljon, että se sammuu. Okei. Okay. Tulee jo ollenkaan akku paikallaan. Okei. Okay. No, tää ei nyt ainakaan tunnu kuumentuneelta. No. Toi, tossa on sitä vikaa oikein yleisesti, että se kuumenee hirveästi. Joo. Siinä pitää vaan toivoa, että ei tuu kosketushäiriö johtoihin. Niin, mä katson tota vilkkuvaloa koko ajan. Joo. Joo. Kyllä mäkin nyt näköjään just varmaan huomenkin käytän pelkästään verkkovirtaa, kun ei toi akku menee tosta aika nopea. Tunti puolitoista kesti ehkä toi akku ja se oli sit siinä. Tai onko se se sama pakumies taas? On. Se on se pakumies. No niin. Tässäkin minä olen kuvannut. Jep. Tässä on muuten aika nätit noin maisemat tuonne oikealle. Voi olla kuvauspaikka ihan hyvä. Me ollaan niinku Kovesjoen seudulla ilmeisesti jossain. Aika jännä toi metsä on tuossa tuommoista huntusta lehti metsä tosi lyhyttä. Jep. WhatsAppista tiedän päätellä, että siellä Jämijärvi sydänmaalla, joka nyt tulee, ei vielä, mutta tosi jossain vaiheessa vanha tasoristi, siellä on ainakin yksi. Joo, joo. Enammas, mutta mä veikkaan, että voi olla useampikin. Parhaimmillaan montaks tota, siinä mä oon ollut sillä, siis ei se 2015 kesti, silloin mä olin se rentoksi, joka 2020 kuvaa, niin se oli sinne huimutta, oli yksi, ei kun hetkinen se yksi, yli muualle. Se on ollut. Siis kuusi varmaan. Sattuu samaan aikaan sattumaan. Se on ollut varmaan niin kuin ennätys tuolla. Ei ole tehty mitään miittimiä, vaan kuussa on sattunut samaan aikaan maailman paikalla. Aika jännä. Sä kuitenkin ratoja niin paljon ja joka puolella. Joo, mutta tää on niin harvinaista, että jos tää kulkee johtain, niin se kyllä saa ihmiset liikkeelle Tampereella.
aika nätin näköistä, kun on vedetty tosi tasaisesti noin puskat molemmilta puolilta rataa. Ihan niin kuin silloin viivottimen leikannut, no niin, tästä leikataan metsä alas. 4-0-0. Tässäkin aika suora rata saatu tehtyä, että no, vaikka sitä ei enää edes näe tänne toiselle puolelle yhtään. No, tästä on helppo ollut vetää suora rata, kun ei tää aikoinaan ollut mitään muuta kuin metsää, niin vetää vaan metsän läpi suora. Jep. Ei oo kummemmin mitään aloitusta ollut täällä.
tyylinen ja niin kuin värikäs kuitenkin. Ja tulee tää Jämijärvi sydänmaa sitten. 12941. Joo, se oli ehkä morjesta. Moro. Varmaan vielä matka jatkuu kohti Niinisalo. 11 kilometrin jäljellä. Joo, jos viittit rimpauttaa sit kun olette yleensä, niin saadaan täällä kirjaus. Ilman muuta näin tehdään. Näin joka tapauksessa. Hyvä. Kyllä, kiitoksia. Hyvä, kiitos. Moro. No niin, tässä on ollut sit toisin Jämijärven asia. Joo. Sit selkeä näet täällä. Mm. Oli meidän asia verran tommonen puuton alue, ja se purettu vai poltettu vai mitä? Mun mielestä se on ihan purettu. Joo. Junabongaustorni. Jep. Siinä ei ole ketään. Live kamera, junakamera. Niin. Se olis kiinnostava. 247 live kamera. Siellä on kans joku kuvauskoppi. Tänään se on se Jämijärvi sydänmaa. Tänään JBL:llähän on se mikä kuvauskamera siellä järven sivu. Niin joo joo joo. Joo joo joo. Niin se on se kun se on muuttanut sinne kaiketin nimeen. No niin, Jämijärvi sydänmaa. Silloin 6 vuotta sitten tehtiin oikein kunnon kuvausajo tässä junan kaa. No joo, tässä oli sitten yksi laitekoppi. Joo. Siis ikkuna on, kun mulla on kello. Vedetään. Ei se ole auki. Ei se ole. Mitä on tää asfain kovettua? Mitä ne kuuluu? En mä ota ole. Kato toi nätin näköri. On parittu vaikka. Siellä on joku kanssa. Tää on uusi tehty. Toi on sama, joka on siinä eka PPL muistaakseni. Joo. Nätin näköistä toi rata. Vähän ripoteltu se peli tohon. Enää jo puolustu. Niin, juu. Juu. Oho. Se tyhjen. Tässäkin näkyis olevan aika nätin näköinen kuvauspaikka. Toki tohon ei varmaan pääse kauhean helposti mistään. Siinä on taas E. Se on niinku päättää tän tasurin syöksyn. Tässä on ollut tasuri. Ei se toinen se finaalimerkki, eikö se eri päin se? Eikö se päättymismerkki on heti sen tasurin jälkeen, kun tää siis hälyttää tonne suuntaan. Jaa. Niin, mutta tossa on se, joka niinku alkaa sitten. Niin, tonne me ollaan poistuttu virallisesti siltä eristysjaksolta. Mutta se hälytys loppuu heti, kun se tasuri on ylitetty. Niinku... Joo, mutta siis se on edelleen siellä eristysjaksolla edelleen, niin se on sitten eri juttu. Se on niinku E eri päin, että se alkaa ja se on väärin päin ja se loppuu, niin se on no se on normaali oikealla puolella on se, mikä niinku koskee tavallaan niinku peitä ikään kuin. Jep. No niin, nyt alamäki. Jep. Hyvin tää läppäri toimii varovirta lähtee, nyt ei siinä mitään. Näköjään on 1,5 tuntia läppärissäkin, niin se riittää oikein mainiosti.
sekin kokeilla. Sen jälkeen vielä puhelin. No sitä, no sellaista piuhaa mulla ei oo, mistä saisi kännykäs, kännykäs tohon. Se olisi kyllä ihan next level. Homma semmoisen adapterin myös saa tota. Tosin sit se varmaan koittaisi ladata mun kännykkää tosta, niin, tosta kameraa. Niin, joo. Tässä on taas aika nätin näköinen. Helpaa oikein. Kyllä tää on iso. Siellä on tähykoppeja taas. Joo. Jos on oikein sneakin tie, kun junaharrastaja, niin aina noissa. Joo. Kukaan ei tiedä, että sä kuvailet niin. Jep. Sitten tässä on salaisia sotilasia niin. Tai muita, niin sitten vaan tommoseen kopteroon. Pukeudut aina mustiin, se on viitta päällä. Joo. Näkee, että puhutaan mystisestä jostain kuvaajasta. Joo. Se voisi ollakin juttu. Ilmeisesti junaradalle päin saa ihan ampua. Ai joo. Mutta noin täyt on. Tää kyllä aina radalle päin. Ai siis niinku metsästys. Niin. Ampua. Joo. Mä PV-ampua. PV. Mä en tästä varmaan, että ne tuskin ampuu junaradalle. En mä usko. Toivotaan. Joo, se olisi hyvä, jos yhtäkkiä alkaa vaan räppistää. Joo, mitä helvettiä. Ei luodin kestävät lasit. Niin. Kyllä mä luulen, että se tulee tästä aika iloiseen läpi. Joo.
kyllä. Se on siellä se yksi kahvila, mutta mä en ole ihan salta varma, onko se auki nyt. Siinä jossain kohti tänään voi se oikein auki, siinä on semmoinen ihan siinä aseman vieressä. No, joo. Se on niinku, vähän joku semmoinen baarin tyyppinen. Joo. Niin, mä en tiedä, onko se ollut kiinni. Voisiko toi kuule baari, niinku sen kummankaan lavataan? Joo joo. Se on, no niin, no tässä on just se tilanne, voisiko toi kuule baari, että se voi olla. Mut se on pieni chanssi, että se on ylipäänsä auki. Että. Mut se oli siis aika semmonen niin kotosa oloinen paikka. Okay. Semmonen pieni kyläpumpi tai semmonen. Joo. 20. Voi taas on risteys. Tämähän on baari. Jos mä vielä tilasin yhden kierroksen. Katsotaan suvikseen niin, että saa. Siinä on juna-asema ravitella tietysti siinä. Tää on niin ahti. No tää onkin niin ilta, on niin vilkas tämmönen, että... Joo, niitten on pakko pitää, muuten olisi huonoa bisnes. Sieltä posotetaan juuri. Juu, sieltä tullaan muuten vauhdille, ei katsota yhtään mihinkään suuntaan. Hitto, että on muuten hirveä. Juu. Jaa. Ei oo stop-merkkejä eikä mitään. Kaks autoa ja sillainen. Kato miten ne poro osoittaa sieltä vauhdilla. Mennään eikä meinä. Joo. No silleen, tästä ei ole ennenkään tullut junaa. Niin. Sit sama auto varmaan kohta mennä takaisin, sinne tullaan vaan. Joo. Hitto. Voisi hyvin kuvitella. Joo, joo. Ihmetys voi olla suuri, jos on paikallisia. Jännä, että on jotenkin tämmönen niin kuin synkkä, mutta ei kuitenkaan sit sana. Niin, on tosi tämmönen synkkä. Mm. Se on ihan jännä, tämmönen kiva. Kiva niin kuin. Ah. Muuten tohon muutama vesipisara tullut, kato kyllä se rupee satamaan. Joo. Nyt on oikein tämmöset tosi lyhyet kiskot tässä iskot.
tää niinku tosi lyhyttä kiskottaa? Tai mikä se nyt on? Se pitää erityisesti nimi. Okei. Vaan lyhyempää. Kohtola on perillä. Marko, voiko se soittaa tuon reggae-rekan uruilla? Mitä? Voiko se soittaa Petri Nygårdin reggae-rekka uruilla? Ne tunne. Kaikkein sanoo. Se olisi kova. Teoriassa kaikki, mihin on muotin, niin on mahdollisuus. No joo, eikä se nuotit löydy netistä. Ihan hitoilla. Se olisi kyllä jännä kuulla, että miten se biisi kaikki uruilla. Me kuunneltiin sitä tuolla sinivaunussa. Okei. Okay. Siinä on varmaan jopa kolme sointua siinä biisissä. No niin, taulun kyllä Erkka. Juu. Mikä se tulee jo osa pihalle? Vattu kuskaa on aika paljon radan varressa. Tossa on muuten sit se ylikulku sieltä ratavion päässä, niin sieltä saa näitä kuvat varmaan. Niin joo. Onks täällä kuvaus? No niin, luulis, että tässä nyt joku olisi... Joku tuli just autolla tohon. Joo. Varmaan, siis mä voisin kuvitella, että sekä asema on että tossa tasurilla. Tuolla on joku keltainen, onko se huomioon viimeinen? Se on mikä se on nopeusmerkki. Tää on kuva kuvaajasta. Kuvaaja kuvasta. Kato tosta kaatopaikasta kuvaa. Joo, se on kaunis. Se on. Joo. Tämmösiä niinku ylpeiden merkkejä, mitä esteettisesti oikein puhutteleva. Jostain. Se kuvaa tämmöstä elämän epätäydellisyyttä. Niin. Se on tämmöstä nykytaide. Onks jotain skappareitten asuntoja? Kahden tympin nopeusrajoittaa. No niin. No yksi auto on, mut se ei näytä kuvaajalta. Onks se ihan varma, ettei tässä ole kuvaajia? Kyllä voi olla, koska sen sataa. Voi hyvin olla, siinä. Tosin kuulisin, että havaisin esiin. Ei, no autot vaan venää. Joo, täällä on ruuhka. Nyt on mun mielestä nämä puolimet menee tässä. Mun mielestä nämä puolimet menee niin aikaisin. On tuolla ja tuolla on toi viikinki. Joo, se kaveri, joo. Tämä aluksi se on asuttu auto, mutta se oli asuttu vaunu.
Se on aika vaan. Että aika pitkä se on. Suoraan jostain siitä. Siihen pisteeseen, mistä Resina osaa lähteä liikennöimään. Se on ihan tossa niinku ton päätepuskujen takan käytännössä melkein, muistaakseni on se tasuri jo, missä meillä oli kerran just säilössä ne Resina, ne oli vaan työnnetty ton puskan sisään, mikä alkaa ton jälkeen tosta. Ne oli vaan työnnetty puskaan ne niinku piiloon ne Resinat ja sieltä me napattiin ne sit messiin. Et se ei oo todellakaan kauhean kaukana tosta. Joku maksimissa ajusta ehkä puolikin saa jotain kilsaa. Nyt on kyllä hyvä mennä niin päätyyn kuin vaan pääsee. Juu.